miksei sulla ole vaatteet? Joku varasti. Ja kotialueet kanssa. Nyt täytyy vaan toivoa, että Seppo tai Tarja nyt kotona. Ikävä. Voiko mä jotenkin auttaa? Asiakas jo. Joo, meissä vaan. Kyllä mä pärjään. Iltaa. Mitä sä siihen tulet? Ei, no onkaan ennenkin lähtökäisiä meidän. No niin, varmaan oot joo. Mutta et löylykiuluun pukata. Se on kyllä ihan totta. Ismo puhuta, minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia nyt kaikki kyselee sitä? Nyt mä näen sieltä. Tää ei tullut veroharrastus, mutta minkä takia sitä alkaa laskea? No mitä outoa tässä nyt mukaan on? No hei, tänne tulee äijillä puupa. Sivuun siitä! Huihintaa. Jos Ismolla oli oikeesti joku hätä, mitä mä Laitella laulaa